aamulla kun kuuntelitte niitä säätiedotuksia, niin meillähän luvattiin kuule hirveitä asioita. Kunta tulee vaakasuorassa ja rakeita nyrkin kokoisia ja niin poispäin. Siitä huolimatta näin reipas porukka on tänne saapunut, että kiitoksia kaikille. Tilaisuus on niinku puolessa välissä. Yksi puhuja tällä kertaa on jonossa. Ja 3 minuutin puheenvuorot. Puoli 5 lopetellaan, mutta että nyt tulee nuorten terveisiä, jos näin voi sanoa. Annu, eikö Heikki, keto Ari. Kyllä näin voi sanoa, juu. Tässä ollaan vähän niinku kommunistisen nuorisoliiton asialla ja meidän juttu koskee nuorten mielenterveystyötä. Me nimittäin vaaditaan, että kaikki nyt tehtävät kuntien valtionosuuksien leikkaukset on peruttava johtuen siitä, että käytännössähän nuorten mielenterveystyö on kuntien kontolla. Jos nyt valtionosuuksia leikataan, niin siinä käy huonosti nuorille, käy tietysti vähän muillekin. Ja me myöskin vaadimme paitsi tämmöisen niin kuin, miten sanoisin, masennuksen poistamista, niin myös poliittisen apatian poistamista. Eli toisin sanoen me vaaditaan parempaa demokratiaa sekä nuorille että myöskin noin yleisesti esimerkiksi työpaikoille. Me vaaditaan sitovia kansanäänestyksiä, vaaditaan kouluihin ja kaikkialle ylipäänsä, missä on demokratialle tarvetta, lähidemokratiaa ja näin edespäin. Koska sillä tavalla me varmistetaan, että myöskään nuorten sellainen poliittinen apattisuus ei lisäänny. Tämä on meidän mielestämme tärkeä juttu. Kiitos. Kiitoksia.